Eli meillä on paikalla monitahoinen persona, jolla on värikäs elämä sekä takana että edessä että käsillä. Ja Volvo Markkanen, nykyiseltä nimeltään Markkinen. Joo. Ja sä oot kertomassa täällä tärkeästä kirjasta, jonka oot lukenut. Joo, no se on tämä John le Carrén kirja, käsittelee vakoilua, ja se on se, mikä on tunnetaan kai Suomessa leinäisen nimellä, tai se on se englantilainen nimi, on se Tinker Tailor, Soldier Sailor Spy. Se on tämä kirja, jossa puhutaan tiedustelupalvelusta, ja siinä käsitellään lähinnä tiedustelupalvelutoimintaa, ja mulla on siitä omaa kokemusta, ja siltä pohjalta mä olen myös ollut yhdessä ohjelmassa mukana, ja siitä on puhuttu. Ja tämä kirja on sikäli minusta hyvä kirja käsitellä, että siinä todellakin paljastuu se, että semmoisia asioita, mitä ei yleensä niin kuin tiedustelupalvelusta tiedetä, mutta se on sitä vanhaa aikaa sikäli, että on 60-lukua ja 70-luvun alkua, mitä tässä kirjassa käsitellään. Koska nykyinen tiedustelupalvelutoiminta, se tapahtuu etupäässä netissä ja tällä tavalla, että se on siirtynyt sinne, mutta siihen aikaan se oli vielä, että vakoijat kiersivät vaikkapa tonkimassa ihmisten roskiksia, mistä ne sai sitten näitä tietoja. Ja haastattelivat ja houkuttelivat palveluksensa ihmisiä, jotka mahdollisesti olivat alttiita ryhtymään tiedustelupalvelun agenteiksi tai tiedonantajiksi. Niin siinä kirjassa on erittäin hyvin selitettynä sitä aikaa, kun Englannin vastavakoilu ei pystynyt torjumaan silloin sitten venäläisten tehokkaita murtautumisyrityksiä Englannin tiedustelupalvelun tiedostoihin ja riveihin. Heillä oli siellä semmoisia agentteja muun muassa, jotka koko maailma tuntee, kuin Kim Philby, joka oli niin korkeassa asemassa jo Englannin tiedustelupalvelussa. Ja sitten hän toimi pitkään Neuvostoliiton leivissä. Ja hän on tänä päivänä, hänestä tuli tuommoinen, niin kuin sanotaan, Neuvostoliiton kansallissankari. Hänestä tehty kirjoja ja muuta, ja en tiedä, elääkö hän edelleen, sitä en tiedä. Mutta joka tapauksessa tämä kuvaa sitä aikaa, kun Englannin tiedustelupalvelu vuoti melko paljon kuin seula. Mä olen itse ollut koulutettavana KGB:ssä vuonna 1962 ja sitten toimin vuoden Englannissa. Niin sinä aikana oli aika huvittavaa, että nämä venäläiset olivat hyvin tarkkoja, ne tutki, kun sinne meni, että onko varmasti, että eihän tämä vaan ole niin kuin väärällä puolella sukupuolisesti. Ne oli niin varovaisia ollut, koska sieltä oli Englannista ja he olivat saaneet paljon agentteja sillä tavalla, että siihen aikaan sellaisen homofobian aikana, niin silloin sitten silloinhan saatiin just kiristämällä ja muuten agentteja palvelukseen. Tämä kirja on myös sikäli hyvä, että se antaa myös no ei se anna täysin todenmukaista kuvaa, ei ne tiedustelupalvelut sillä tavalla kohella, kun siinä on. Kyllä ne pyrkii olemaan aika asiallisia ja on hyvin tarkkoja siitä, kenen kanssa ne on tekemisissä ja osaavat varoa. Mutta tämäkin kirja, mistä tämä käsittelee, niin siinä on, se on 1974 tullut se painos ulos Englannissa. Se on kuitenkin, jos ihmisiä niin kuin tiedustelupalvelu kiinnostaa, se kannattaa siinä mielessä lukea. Olen siellä sitten itse huomannut siinä kirjassa sen, että siellä on monia kohtia. Esimerkiksi sellaista, kun sanotaan, että tämä John le Carré sanoi, että siellä on, voidaan sanoa näin, että joskus saatiin asioita selvitettyä sillä tavalla, että otettiin kiinni joku ihminen, jota epäiltiin, että hän on tiedustelupalvelun agentti, tai jopa venäläinen diplomaatti voitiin ottaa kiinni, ja hänen taskunsa tutkia, ja
kaikki paikat katsoa, mitä hän on papereita ja muuta. Ja sitten sanotaan, oi anteeksi, te olette diplomaatti, tämä tapahtui vahingossa, pyydämme anteeksi. Se on tämmöisiä kohtia, mitä ei yleensä ole mainittu, mutta mulle ne neuvottiin koulutuksen yhteydessä, että näin voi tapahtua. Ja sitten niin siinä, mä voin sanoa siinä omassa oppimissani, kun mä olin siellä, niin siinä oli hyvin mielenkiintoisia piirteitä. Se oli hyvin havainnollista neuvontaa, miten pitää toimia. Mä olin vuoden, mä tein siellä, hain muun muassa sitten itseni Englannissa juuri tämmöisiä dubokkeja. No dubok on semmoinen kuin salainen kirjelaatikko. Siis sen kirjelaatikko voi tehdä sillä, että panee mun kannon alle, piilottaa sinne jonkun viestin ja joku toinen hakee sen sieltä. Nämä on näitä tämmöisiä piilokirjelaatikoita tai salaisia kirjelaatikoita. Niitä neuvotaan tässä John le Carrén kirjassa ja niitä mä olen itse käyttänyt ja niitä etsinyt aikanaan. Mä olin niin kuin melkein vuoden siinä puuhassa sitten ja etsin tämmöisiä. Ja sitten mulla oli siellä tehtävänä oli yksi, tai oli kolmen naisen nimet, jotka olivat Yhdysvaltain Lontoon lähetysten tiedustelupalvelun osastolla, toisin sanoen ihmisiä, jotka laativat salaisia sanomia ja tämmöisiä. Ja mun tehtävä oli sitten, jos mahdollista, hyvin varovaisesti niin edetä tämmöisen ihmisen tuttavuuteen. Ja sitten mä menin tutustuin hyvin ovelasti rannuttamalla hänen autoaan omalla autollani. Ja sitä ennen olin kaukaa seurannut tätä ihmistä ja mitä hän tekee, missä hän käy. Ja sitten naarmutin hänen autoaan ja sitten, oi anteeksi, naarmutin tämän auton. Ja siitä meidän tuttavuutemme alkoi, se oli niin viattoman oloista. Ja olin sinun nuorena aika viattoman näköinen aina, niin se onnistui oikein hyvin. Ja sitten mä tutustuin tähän nimeseni Kate, tähän tyttöön. Ja me seurustelimme sitten, tai se meni aika vakavaksi meidän seurustelu. Ja sitten mä ajattelin, että en mä voi häntä viedä mitenkään oikeuden leipiin, että hän joutuu sitten kiristyksen kohteeksi, että sitä mä en voinut tehdä. Että kyllä mä muuten pystyn toimimaan, mutta en tätä, että mä houkuttelisin jonkun naisen näihin töihin mukaan. Mulla on aina ollut sillä, että mä oon niin kuin pyrkinyt suojelemaan naisia elämässäni ja sitä mä en voinut tehdä. No sitten mitä muuta tässä kirjassa on näin, niin siellä on hyvin tarkasti selvitetty tätä ihmisten epäluotettavuutta ja luotettavuutta. Ja siellä puhutaan siinä kirjassa kylläkin vähän liikaa siitä, että eliminoidaan, vähän niin kuin miten eliminoidaan ja sitä tehdään ja tätä tehdään. Ei siellä vakoiluelämässä todella koko ajan eliminoitu jotakin. Eihän sieltä olisi loppunut kaikki tekijät joka suunnalta. Ja samoin kuin esimerkiksi toi, joka oli jo aikaisemmista tapahtunut, se oli tämä, tässä mainitaan se, toi Khrushchev, se antoi käskyn tappaa tuommoinen kuin Stefan Bandera-niminen mies, joka oli ukrainalaispolitiikko ja vaikutti Saksassa sitten. Ja siinähän tuli sitten, että se tappaja, niin se sitten antautui poliisille ja siitä tuli julkinen skandaali. Ei se niin helppoa ollut semmoinen tappaminenkaan, että kyllä se on usein sitten, puhutaan paljon agenttikirjallisuudesta, että sitä on hyvin paljon, ei sitä niin hirveän paljon ole, koska se yleensä aina jättää jonkunlaiset verijäljet, jos tämmöistä tehdään. Ja ne verijäljet tahtoo sitten usein johtaa siihen käskynantajaan, kuka on sen käskyn antanut. Mutta tämä kirja on sikäli ihan hyvä. 70-luvun ja 60-luvun vakoilutaustaa selvittävä kirja, että se kannattaa siinä mielessä kyllä lukea. Ja se on, no, jos ihmiset tykkää agenttijännäreistä, niin se on sikäli hyvä kirja. En tiedä. Tietysti mulla on se oma menneisyys, on kans mullakin on kirjaa
olen kirjoittanut monenlaista juttuja, niitä tulee vielä lisää. Mutta niin tästä kirjasta, niin tämä on mun suositukseni siitä, että mä katson sen lukemisen arvoiseksi ihmisille. Olisiko jotain kysymyksiä? No, ehkä siitä ajasta siellä KGB-leirissä ja leivissä, niin näistä tehtävistä ja muista, että minkä tyyppistä. No se oli hyvin paljon sitä just nämä tupoksia, semmoinen, että haetaan joku kannonkolo, mihin voidaan sitten panna viesti ja sitten joku tietää sitten hakea sen sieltä. Ja mä sain itse ensimmäisen semmoisen rahalähetyksen, kun mä menin Lontooseen, niin mä kävin hakemassa sen. Mä muistan vielä sen asemankin, se oli Morton Station, Mortonin asema, ja sen vieressä kulki semmoinen tramway path, jossa oli semmoista betonilaatutusta, ja siellä tietylle kohtaan siihen betonilaatutukseen oli pantu musta tahra, tai semmoinen niin kuin pikitahra, ja mä tiesin, että sillä kohtaa on sitten tämä tubok, eli sieltä mä haen sitten, kaivan sieltä laatan alta jonkun verran, ja sitten löydän sieltä semmoisen ison laatikon, semmoisen ison säilykepurkin, mikä oli täyteen pakattu 50 seteleitä. Ja tällä tavalla niin kuin tämä on semmoisen tubokin käytännön käyttöä. Ja sitten mä itse tein niitä, tai hain niitä sillä tavalla, että mä menin esimerkiksi Lontoosta, menin Edinburghan, ja siellä oli semmoinen hautausmaa, kun ne äänsi sen tällä tavalla, Korstorfin semetri, sanoi skottilaiset tänne nyppinä. Ja siellä mä menin sitten vaan, piti mennä sinne ja etsiä siellä hautausmaalla semmoinen kolmen kiven ryhmä. Ja yksi niistä oli sen ja sen kokoinen ja näköinen. Ja sitten mun piti nostaa se kivi ylös tai siirtää sitä, kääntää sitä ja sitten kaivaa sinne noin 30 senttiä sen kiven alle. Niin sieltä löytyi semmoinen, se täytyy olla metallia, koska se oli tommonen niin kuin puolen tiiliskiven kokoinen juttu ja se oli joku metalli esimerkiksi siellä oli. Ja sen mä sitten vein Lontooseen ja siellä sitten annoin sen Sergeille, joka oli taas Venäjän lähetystön edustaja siellä. Ja ne tapaamiset oli todella tarkkoja, kun hehän pelkäsivät koko ajan, että heidät jäljitetään, kun he lähtevät lähetystöstä ja muualla. Nekin meni 5-6 eri auton kanssa eri reittejä ja sitten niin tapasin ja vein tämänkin. En tiedä mitä se oli, mutta näitä ei viitsi, että se saattoi olla, kun siellä on englantilainen laivasto tuli kohta, että onko se joku sukellusveneen osa tai muuta. Ja sitten oli kaikenlaista semmoista, just tätä etupäässä, just näiden piilokirjalaatikoiden tai semmoisten tupokkeen etsiminen. Se oli hyvin tärkeä tehtävä, että niitä löytyi, koska niitä jatkuvasti käytettiin siihen aikaan. No sit siellä oli, nykyäänhän tai siihen aikaan se koodi, tai siis koodikielet, niin mut opetettiin sitten tuolla taas myöhemmin sitten siellä koulutuksessa, niin Moskovassa. Ja opetettiin kuuntelemaan sähkötystä, silloin se yksinkertaistettua sähkötystä. Ja että siinä oli vain, että numerot sähkötettiin ja ne tuli alussa, niin ne tuli hitaasti. Se tulee sille joku 7, niin se on niin se tulee se nopeutus sitten, kun sitä harjoittelee. Ja tämmöisten juttujen käyttöön, siihen sitten liittyy se, että ne viestit, mitä mä sain, ne oli 5 numeron sarjoissa. Se oli käytetty yksilöllisiä peitelukuja, ne oli valmiiksi ne peiteluvut, mitkä niistä sitten piti vähentää semmoisella modulo 10 yhteenlaskulla tai miinustamisella. Ja sieltä sitten paljastui tämä teksti. Ja sitten taas numerot pystyi muuttamaan kirjaimiksi. Ja se on hyvin tehokas kommunikointitapa, jota edelleen voisi käyttää. Koska sanotaan nyt ihan mitä sanotaan, että nämä niin sanotut tietokoneessa esiintyvät koodikielet, mitä siellä käytetään, sanotaan, että se on niin monimutkaista. Kaikkiin näihin löytyy Yhdysvaltain tiedustelupalvelu, ennen saa purkaneet naks tällä lailla. Mutta jos sen itse tekee ja kehittää koko systeemin, niin se on purkamaton.
Että sitä on. Ja sitä mä oon itse käyttänyt silloin aikana, kun pantiin puhelinnumerot esimerkiksi ylös, joku sanoo puhelinnumeronsa, niin ja sitten sitä puhelinnumeroa mä lisäsin semmoista niin sanottu murru 10 yhteenlaskulla. Eli siinä ei käytä muistinumeroa lainkaan, ne vaan niin kuin mieletään, ne tulee siihen. Ja sitten sillä lailla pystyy kuka tahansa sai puhelinluettelo, vaikka sinne ei se pystynyt siitä mitään siitä päätä eikä häntää saanut siitä. Eikä ollut mitään näyttöä, että se olisi liittyisi johonkin todelliseen asiaan. No, kerropa siitä, kun sua seurattiin. No, mua seurattiin sitten, tai mä huomasin, kun mä menin takaisin Lontooseen, niin siellä oli. Mä menin sitten, silloin mun tyttöystävä oli saanut surmansa jo, joka oli mun tyttöystävä OAS:n aikana, siis kun oli siinä palvelussa, organisaatio d'Armée Secrète, se oli tämä Ranskan hallitusta vastustava organisaatio. Ja niin hän oli saanut surmansa ja sitten mä tulin takaisin sinne Lontooseen. Ja sitten mä huomasin siellä, kun menin semmoisen opiskelijapaikkaan, missä oli useita opiskelijoita asui, niin mä ihmettelin, kun siellä oli semmoista vähän ilmapiiri niin kuin muuttunut, että mua katseltiin vähän pitkään, tai jotkut yritettiin uudella musta jotakin. Ja sitten yksi tyttö oli siellä, se oli Itä-Saksasta, pakolainen Itä-Saksasta, ja sitten yhtäkkiä, kun me oltiin siinä yhdessä, niin sanotaan, Klaubin ich, dass du kommunist bist. Se vaan sitten loksautti, että en usko, että sä oot kommunisti. Aha, no sitten mä huomasin, että se on muutenkin. Siellä oli yksi ihminen, joka kans koitti jäljittää minua puhumalla. Hän oli vähän niin kuin varovaisempi. Hän sanoi, että Klaubin ich, dass du kommunist bist. Mutta niin tämä sitten mua rupesi epäluulo heräsi, että nyt mua olen tarkkailun alla. Ja sitten minulla oli siihen aikaan erittäin hyvä näkö ja erittäin hyvä muisti kaikissa asioissa, niin ryhdyin vaikka lähdin liikkumaan iltaisin yhden puistoon. Mä olin aikaisemmin, kun ei minulla ollut epäilty mistään, niin olin sen puistossa liikkunut. Ja siinä ei ollut kesä siihen aikaan yöstä, kun mä liikun, niin ei siellä ollut normaalisti ketään, ei ikinä. Ihmiset oli nukkumassa. Ja sitten kun mä liikuin siellä puistossa, niin yhtäkkiä sinne tulee pariskunta, jolla on susikoira mukana, ja toinen pariskunta, jos tulee niitä vastaan ja tulee susikoiran kanssa, että ahaa, kiitos, ne haluaisi niin kuin saada verekseltään kiinni, että järjestämään sitä viestiä tai tapaisi jonkun. No sitten siinä mä tiesin, että nyt tää haisee tää juttu, tässä on jotain pahaa. Ja sitten mä olin kiinnittänyt huomiota semmoiseen autoon, mikä oli, siinä luki Lontoon sähkölaitos, oli London Electricity Board. Ja mä katselin sitä autoa useamman kerran, se oli sen naapuristossa jatkuvasti se auto. Ja sitten mä kiinnitin huomiota semmoiseen, kun auton kyljessä oli tietynlainen lommo. Ja sitten mä olin siihen aikaan, mä muistin rekisterinumero, se oli semmoinen paha tapa, kun mä olin lapsena, ja seurasin aina, kun autot tuli vastaan. Ja niiden rekisterinumerot taltioitu tavallaan mielenhammasta, että mä oon nähnyt tuon Juvalla tuon auton tai. Niin sillä tavalla mä heti tallusin, hetkinen, tämä vaihtaa rekisterinumeroa pari kertaa viikossa ainakin tämä auto. Jaha, tässä on jotain mätää. No sitten mä lähdin sitä tarkistamaan. Mä päätin ajaa, mä muistin semmoisen tien vanhastaan, jossa oli semmoinen useamman kilometrin matka meni semmoisen suoalueen yli, siinä ei ollut mitään sivukatua, se oli semmoista niin kuin suoaluetta. Ja mä lähdin sitten sinne huoltotulla autolla, lähdin ajamaan sitä tietä, ajoin melko lujaa, ja tää oli sitten parisataa kilometriä Lontoosta tää paikka, mihin mä olin menossa. Ja siellä tällä suoralla, niin kun mä olin sen suoran ajanut läpi, mä heitin kässärin ja aloin ajaa takaisinpäin sitä tietä, mistä mä tulin. Jaha, Kuhmun tunnistin ja London Electricity Board semmoisella alueella, missä sillä ei ole mitään jakoa. Eli silloin mä olin 100% varma, että
käry on käynyt. Sitten mä poistuin Lontoosta, menin Helsinkiin ja tapasin sitten siellä semmoisen yhteysmiehen, joka oli Neuvostoliiton lähetystöstä. Ja mä selitin hänelle tämän tilanteen. Ihan niin kuin tavallaan ymmärsi, että näin on käynyt ja sitä hävettiin sen sekon. Sitten mä myöhemmin sain tietää, että 16. päivä joulukuuta vuonna 1961 oli Anatoli Galitsin niminen venäläinen loikannut Helsingistä perheineen ja oli puhunut kaikki asiat siellä. No sitten tähän mun kontaktini Viktor Segal, niin mä ajattelin, että hän ei ole varmaan minusta puhunut, mutta se on riittänyt, kun hän on kuullut jonkunlaisen semmoisen sanonnan, että heillä on yksi suomalainen opiskelija Lontoossa, niin se riitti kyllä, niin silloin tarkisti, kuka se voisi olla. Ja ilmeisesti sitten se oli ihan selvää kauraa. Sitten mä sain semmoisen erorahan siitä, että mä katsellaan, mitä tässä tulee ja tapahtuu. Ja sitten mä menin Finnairille Kööpenhaminaan töihin. Siitä sen lähinnä oli jollaisella paljon muutakin vielä, mutta siitä meni melkoin pitkä aika. Sitten mä vielä kävin kyllä sitä Finnairilta käsin, niin kävin vielä sitten Edith Piafin autajaisissa. Ja kun siellä oli näitä kavereita OS:n ajalta. Se oli muuten siitä erikoiset hautajaiset, että muukalaislegiona ampui kunnianlaukauksen sen haudalla. Koska silloin siellä OAS:n toiminnassa, niin se oli, kun niitä sitten niitä nousi kapinaan näitä muukalaislegionalaisia, niin ne, kun niitä vietiin sitten vankeuteen osa niistä, niin ne lauloi sitten sitä laulua mennessä ja Schönerin Retteriä. Laulee nyt Piafin laulua, eihän kadu mitään. Se oli semmoinen laulu, joka jäi kyllä pysyvästi mieleen. Onko kysymyksiä Volvolla tästä agenttivuosista? Ei mennä niin pankkiryöstäihin nyt. No ne tuli sitten vaan sen takia, kun ei ollut mitään tekemistä. Siis mitään semmoista, että olisi jotain tapahtunut, niin ne lähti sitten, se alkoi siitä. Niin. Ja se on siitä, se on ihmisen luonto on aika erikoinen. Musta tuli se Ranskassa, musta tuli kansallissankari tavallaan siellä. Kun pilkkas poliisia, niin siitä tuli semmoinen kansallissankaruus siellä Tanskassa. Siitä se lähti, mä ajattelin, että mä selviän sitä aika vähällä. Kun mä en tiennyt, mitä kaikkea niin pystyy näyttämään toteen. Ja sitten mä olin päättänyt joka tapauksessa, että kun mä joudun suojelemaan sitä kaveria, joka asiassa oli se, ja hän olisi muuten joutunut syytteeseen, aika vakavasti syytteeseen, niin mä valehtelin hänen puolestaan sitten. Ja mä lähdin, silloin mulla oli tarkoitus, että mä lähden tuonne Etelä-Amerikkaan. Mä menin Suomeen, pääsin Suomeen vankilaan ja heitin sitten menin jonkin Etelä-Amerikkaan. Ei mulla ollut koskaan mitään kunnioitusta vankihoitolaitosta kohtaan, ei missään maassa. Niin mä tiesin, että kyllä karkuun pääsee aina, että se on aivan varma, että semmoista vankilaa ei ole tehty, etteikö sieltä karkuun pääse. Ja siihen päättää mennä. No sit se jäi, että mä sitten jäin sinne vankilaan kuitenkin, kun mä siellä törmäsin semmoisen matematiikan kirjaan, kun mä odotin, että nyt mä kohta lähden täältä. Ja kun mä sain sen kirjan käsin, niin sitten mä rupesin siihen perehtymään. Mä olin matematiikkaa harrastanut ja se löi multa sen pakosuunnitelman silloin sekaisin. Että siitä lähti sitten niitä ryöstöjä. Tuli sitten mä kyllästyin ja lähdin meihin. Mutta niin siihen se oli pääse alkuosaali tässä. Kirjallisuus pelasti sitten skandinaaviset pankit matematiikkaa. No matematiikka joo, sitähän mä sitten luin ja se oli mulla ne kirjat vieläkin kotona kaikki ja siitä tuli jotain semmoista, että mä en niin kuin pystynyt jättämään niitä. Se oli puuttunut mun elämästä se matematiikka ja sitten se teki mulle semmoisen harrastuksen. Mutta eihän se mihinkään sitten loppujen lopuksi vienyt, mutta ainakin se oli mielenkiintoista. Kiitos Volvo. Joo. Kiitos. No niin. Palaa. Joo. Hieno mies.